ehkä viikkoja mennään tuolla myös tuossa ilmakonnen ja joku Eskonten pääsuora. Ja nyt on teinipaakka siellä retkassa. Pääsee jatkoon liikkeelle. Ei, Petri Jolla mennään yksipaikalla. Tässä sai aivan vaikeasta kiinni, kun sanotaan yrittää jopa vähän ohi, ei se niin paljon ohi päästä. Petri takaa tulee sitten taas Tommi. Ja Tommi takaa Anssi. Ja koko ajan Sami yrittää Petristä ohi. Vaikeita on, että Petri pitää paikka. Siihen liikaa, kun se menee kyllä sitten. Sami menee, mutta itse ja Sami on nolla. 4 kärkeä on vielä yhdellä ryhmänä. Järjestää nyt tilaisuudella olla hommaa nyt ja pystyy kuitenkin kompittamaan kolmospäivää Sanssi neljäntenä. Pääsuola on neljäntenä, eli sitten Sami, sitten Tommi, sitten Anssi, sitten Jari. Pääsuola kärkeä. Ja se mennään. Ja menee ohi siis, koska tuolla on oma virhe. Ja näin Sami haastaisi johtoon. Tominen saa kakkoseksi, Anssi kolmanneksi, Petri on neljänneksi. Sitten on Petri voi aina takaa, nyt saa takatulla. Ja Anssi Pekkeinen joutuu luovuttamaan paikan. Petri ahdistaa. Ja Anssi pystyy siellä luovuttamaan, että Petri voi takatulla. Ja jäljellä hyvin tilaa. Sami Hansson yrittää tarata. Tommi tulee takkuun. Ajettu 2 minuuttia. Antti saa pikkuisen syntymään kaulaa. Meillä on 1,2 minuuttia. Pääsee olla kärkeä. Sami, Tommi, Anssi, Petri, Jari. Jäljellä. Nyt tuntuu löytää näitä, että on oma nimenläisen ramo, missä ajellaan. Ei ole vielä luovuutta, että Tommi vielä haluaa tekniä tuolla lähellä. Sami ja koko ajan tuntuu, että hänellä jopa onnistuukin. Kyllä nyt saisi sellaisen, että Petri paljon ja nyt on siellä uudelleen ja Sami joutuu vähän tarkastelemaan. Ajettu 2.50. Sami johto, äsken on 0,7 ja nyt 100 sekuntia, ja äsken kerrasta Sami parempi. Anssi on kolmas, Anssi on kuitenkin jäänyt 26 sekuntia kärkeä, sitten Petri 47 sekuntia kärkeä. Ajettu 30 sekuntia, 1.50 jäljellä. Näyttää siltä, että yhtä melkein kyysään pääsee. Sami on saanut 0,3. Tommi sitten puolella Anssi on 3 sekuntia. Aika on mahdollista tällä hetkellä ajaa. Mitä suurempia paineita ei tule. Ja siinä voi tapahtua. Ajamme yhdessä kärkeä paikkaa. Koko ajan Anssi menee rohkeasti siitä olla täällä sitä säilyy säilytään vielä kerrostamista tuosta tulee. Ja nyt Tommi on huomioon. Ja niinpä Anssi ja Petri ohi. Ja Tommi on neljänneksi. Eli kaikkea voi tapahtua alku 5 minuuttia. Sami Hansson johtaa 3 sekuntia. Anssi heitti 2. Petri on 3. Petri on jäänyt 5 sekuntia kärkeä, 2 sekuntia Anssille. Sitten ottaa muuta, mutta järjestyy samaan. Ja Sami on ykkäisellä kierroksella. Sitten 20 sekuntia ei ole menossa, mutta Samilla on oikein turvallisena johtoa. Anssi tulee 2, eli 3 sekuntia päästä. Ja sitten Petri on saanut kaupunpautia ja Jyrjäsuoma. Ollaan jo viimeisiä kierroksia menossa.
ja aikana täys. Jääjäämässä maalissa. Kesimaalissa, Tosseli ja Sami Toiselle Joo. Ei valitettavasti.